Pyydetään seuraavaksi sisään Kristiina Kissi Vähähiilari. Tervetuloa. Heikki, mitäs ryöväri, mitä se rosvo tietää? Ihan hyvä, kiitos. Ihan hyvä, kiitos. Haluaisitko sä esitellä itses meille, Kissi? No jos se rosvo käskee. Heippi kaikille, mun nimi on Kristiina Vähähiilari, mutta kaikki tuntee mut Kissinä. Ja sanokaa teki Kissiksi, mä asustelen tuolla Jyväskylässä Kolohaavan tiellä. Aha, onko perhettä? Mulla on 3 ihanaa frettityttöä, Penkki, Mave ja Kyykky. Siellä Helistään asutaan. Mitäs sä, Kristiina, teet työksessä? Elikkä tosissaan niin mä oon hygieniapassikouluttaja ja personal trainer. Hei, nyt terkkuja monitoimitalon Monnarin treenikavereille. Viimeiset 13 sotaveteraaneille. Sinne meni terveiset. Ilmeisesti sä treenaat aika paljon. Joo, mä oon Heikki ihan pikkutytöstä asti harrastanut noita kehorakennuslajeja. Mulla on ollut tämmönen body bikini nyt viimeiset vuodet, mutta nyt mä oon löytänyt uuden lajin. Aha, mikäs se on? Se on rautanauta 3000. Mitäs siihen kuuluu? Elikkä tosissaan siihen kuuluu Finlandia hiihto, sitten tanssillinen vapaa-ohjelma ja poseeraukset. Se kuulostaa aika rankalta tommonen. Mut niinhän se Heikki on, että elämä on vähän niin kuin kirja. Kovat on kannet ja jokainen päivä on sivu ja jokaisella sivulla on numeroita ja kirjaimia eri järjestyksessä. Niinhän se on. Mitäs sitten nää sun... Tää rautanauta 2000, 3000, kuuluuko tähän sit jotain dieettiä? Joo, eli tosissaan nyt me on kokeiltu tämmöistä Basic Fin-dieettiä. Siihen kuuluu ihan tämmöiset oikeastaan pelkästään lihat ja lihajalosteet, niin kuin nakit, makkarat, pihvit, burgerit, kebabit, kotletit, grillitassut ja kyljykset. Sitten siihen kuuluu lihaa, hirvipeura, sikanauta, poronäätä, kissamyyrä, seepralammas, jänisilves, pikkulinnut, kanalinnut, riistalinnut, linnunmunat. Ei salaattia. Ruokajuomaksi lihalientä ja vettäkin vasta sitten, kun silmämunat on kuoppiinsa kuivuneet. Tämä on Basic Fin-dieetti. Joo. Kuulostaa aikamoiselta. Miten tää dieetti on edennyt? Heikki, mä oon niin tööt. Mä en oo kakannut 2 viikkoon. Mun kainalo haisee ihan pekonilta. Mut Kissi, omin jaloin oot tullut. Jaksaa, painaa, elämä on lainaa, kohtaat vainaa. Hyvä yleisö. Kissi Vähähiilari. Kiitoksia.